Moi, olen Mikko Salmio, 30-vuotias jyväskyläläinen, pelaa jääkiekkoa Jypissä ja ammattini ohella opiskelen JAMKissa palveluliiketoimintaa ensimmäistä vuotta. Mä oon opiskellut pelaamisen ohella jonkin verran ja kun palasin 3 vuoden porireissulta takaisin Jyväskylään, niin halusin ehdottomasti jatkaa opintojani JAMKin puolella. No viime vuoden yhteishaussa niin mä otin isoksi tavoitteeksi opiskelupaikan JAMKissa. Ja kävin pääsykokeissa ja mun ensisijainen hakutoive oli tradenomi. Pisteet ei kuitenkaan sillä hetkellä riittänyt tradepuolelle ja kakkosvaihtoehtona mulla oli sitten restonomipuoli ja sieltä sitten onnistui ja pääsin sisään opiskelemaan. Polkuopinnoista mulle jäi erittäin positiivisia kokemuksia. Se oli oikeastaan niin kuin ensikosketus ja kipinä, mikä siellä kylvettiin niin kuin nuoruusvuosien opiskelun jälkeen takaisin. Löysin niin kuin paljon uusia puolia itsestäni opiskelijana ja oma motivaatio opiskelijan suhteen niin kuin roihti täysiin liekkeihin. Kuten aiemmin sanoin jo, niin tradenomi oli mulle yhteishaussa ykkösvaihtoehto. Ja tämän ensimmäisen vuoden aikana niin mulla on oikeastaan vahvistunut tunne siitä, että ne suurimmat henkilökohtaiset vahvuudet ja mielenkiinnon kohteet on kuitenkin sitten sillä alalla. Ja mä oon tyytyväinen, että uskalsin haastaa itseäni hypätä palveluliiketoiminnan puolelle. Opintosuunnittelija Soile Korhonen ohjeisti mua, kun kesällä kävimme pitkät keskustelut opintojen tulevaisuudesta, että oppia ikää kaikkia. Kiitos Soilelle siitä rohkaisusta, minkä silloin kesällä mulle annoit. No, opintojen ja lätkän pelaaminenhan on niin kuin onnistunut todella hyvin. Totta kai kaikki on niin kuin omasta suhtautumista kiinni ja on siellä ollut vaikeitakin päiviä joukossa, mutta pääosin niin kuin erittäin positiivisesti. Varsinkin nyt ensimmäisenä virallisena vuotena niin motivaatio opiskeluun on ollut huipputasolla, niin ajankäyttö ei tuntunut edes millään tavalla niin kuin uhraukselta. Treenipäivän jälkeen niin kuin, on ollut mahtavaa ottaa kuppi kahvia kotona ja uppoutua paristuneeksi opiskelujen pariin. Ja siinä niin kuin ne oma ammatin tuomat paineet niin unohtunut hetkeksi ja on tavallaan päässyt siitä omasta ammatistakin vähän irti. No, opintojen rooli totta kai niin kuin tulevaisuudessa iso. Mä oon aina haaveillut ja viime vuosina oikeastaan määrätietoisesti tavoitellut suorittavani korkeakoulututkinnon pelaamisen ohella, joten siinäkin mielessä se on niin merkittävä. Koen myös, että ammatti on valmistanut mua hyvin työelämää, mutta koulutuksella niin mä turvaan ajan jääkiekkouran jälkeen. No, voin omasta puolestani oikeastaan vain kehua JAMKia. JAMK on ollut mahtava paikka opiskella. Opettajat ja muu henkilökunta niin on ollut aina valmiita auttamaan mua. Ja jääkiekko ammattina aikataulun suhteen niin ei ole aina ollut ihan helppo juttu, joten koulu on tässä tilanteessa joutunut olemaan se joustavampi osapuoli. Lisäksi opetus on ollut erittäin laadukasta ja JAMKissa itselle ainakin on tullut semmoinen tunne, että musta välitetään ja halutaan, että mä onnistun ja etenen opinnoissa. Se on ollut tosi tärkeä asia mulle ja kiitos erittäin paljon JAMKille siitä.